No niin, iltaa. Ja mä laitan pistetään tässä tämmösiä kortteja. Mulle tuli pari tällaista tähän alkuun. Oli tullut tämmösiä. Saa lukea videolla terveisiä. Välimeren rannalta sinne Lempäälän. Täällä on mukavaa, mutta sinne... Mutta sun videota ei voi katsoa ilman fifiä. Hyvää kesää. Kiitoksia. Se on. Tuli semmoinen. Kiitos kortista. Sitten tuli toinen tämmöinen kortti. Tällainen kortti. Kiitos tällaisesta. Tässä sanotaan, saa lukea. Saa ja pitää lukea videolla. Heinillä 22 täällä. Mauritiuksella on ollut tosi lämmintä. Ollaan käyty safarilla ja sukeltamassa. Ollaan nähty strutseja, seeproja, delfinejä, kilpikonneja, muureenoita, mutta ei bengalin tiikeriä. Hyvää kevään odotusta, Niilo 22. Kiitoksia ihmeessä. Nyt tuli kortit perille, nämä on ihan hienoja tämmöiset kortit ja lisä sen enempää, mutta sitten äsken, kun mä avasin tämän saatanan jääkaapin, tämä pitää laittaa varovasti. Kun ei mulla ole tässä jääkaapin kohdassa, niin tässä ei ole suojaa tossa. Tosta puuttuu tosta. Ja tosta puuttuu semmonen perkeleinen suoja, joka pitää nämä pullot tässä. Että nämä pullot, niin... Kävi tämmönen juttu, että kun mä otin perunasalaattia ja... Mä olin ottanut tosta hetkistä perunasalaattia ja tätä salaattia. Näitä salaattia mä olin ottanut tosta hetkistä. Mä ajattelin, että mä laitan ne tonne jääkaappiin. Ne pois. Salaatit pois. Niin kattokaas mitä kävi. Tittididididi. Lähti niiaamaan niin saatanasti yksi vesipullo. Niias niin saatanasti yksi vesipullo, että mä en pystynyt seivaan sitä. En saanut sitä kiinni, kun se lähti niiaamaan. Se tuli sieltä vauhdilla kuin raketti lattialle ja se pamahti ja tempas lattialle siihen malle, että huhhuh. Ja kyllä nyt vituttaa. Kattokaa. Mitä muoville kävi? Täysiläinen muovipulloni pamahti. Muovipullosta räjähti saman tien. Vittu pohja halakes. Ajatelkaa. Muovipullon pohja meni paskaksi. Näe. Hyvät ei virrannut kaikki vedet saatana lattialle. Kyllä vituttaa. Kun toi Niia, sä avaat sen aina, kun toi on niin hyvät tiivistet tuossa jääkaapissa, että ikinä muista, että sulla on lasi muovipulloja ja vettä siellä ja sit kun saatat sen, niin se lähtee niiaamaan saatanan, tulee syliin noin muovipullot, ne lähtee kuin raketin lailla sieltä, lähtee niin saatanan raketin lailla sieltä, kun sä avaat sen jääkaapin oven, niin ne tulee sieltä kuin raketin lailla päälle ja sit sä et saa kiinni sitä, sun on kädet täynnä niin kuin mulla oli, perunasalaattia ja kasvis, mitä hiton porkkana sipulijuttua, niin tuossa käsissä ja laitan ne jääkaappin, muovipullo lähti tulee toi Lidlin Saskian vissupullo tuli sieltä niin saatanasti, ja sit kun se pamautti täysillä latteen, niin saman tien. Tysh! Pohja halkes, perkele. Vähän kävi samanlailla niin kuin kävi edelliselle kahvinkeittimelle, jossa tuli hitti. Pitäisikö vetää sitä samanlainen litania, kuinka vituttaa sinne 15 kertaa, niin kuin siinä, kun Cafe Masterista halkes pohja, niin pitäisikö laittaa samanlailla vitutuksia linjoille, että tulee hitti. Nyt vituttaa. Oikeesti nyt vituttaa, nyt halkes pohja. Nyt meni samalla lailla pohja, kun silloin kauan aikaa sitten meni kahvinkeittimestä pohja, niin nyt meni muovipullosta pohja, perkele. Jumalauta, toi Niia niin saata. Mä en ymmärrä, miksi tuossa puuttuu se suoja, joka suojaa ne, kun sä avaat sen sieltä. Ne ei tule sulle päälle sieltä sillä raketin lailla. Jumalauta, kun olisi pitänyt saada videolle toi, kun se pohja halkesi. Jumalauta, siitä olisi saanut hyvän videon, mutta millä kuvaat? Näin, tämmönen tapaus. Kyllä nyt voin sanoa, että nyt voi vituttaa. Nyt voin sanoa, että kuinka pientä ihmistä ei sanoille riitä. Sano vitutuksen määrälle ja sanoille ei riitä, kuinka voi vituttaa tämmönen kuin pohjahalakes. Se tuli niin raketilla lattiaa vaste. Sitten pamahtaa pohja tällä. Jumalauta. Kyllä vituttaa. Te ette tiedäkään, kuinka ihmistä voi vituttaa. Kuinka vituttaa pientä ihmistä nytten, kun meni pohja perkeleen muovipullosta. Se on kuin puukolla olisi leikattu toi pohja tosta auki tai saksilla. Se meni niin näyttävästi toi pohja tosta paskaksi. Mä oon autatte,
te ette tiedäkään kuinka tommonen vituttaa, kun sä avaat jääkaapin tosta ja sitten sulla lähtee muovipulla sieltä raketin lailla tällä ja se tulee niin voimalla sieltä ja sä et voi tehdä kuin huulipyöränä katsoa, että no niin, sinne meni muovipullo ja odottaa, että koska se pamahtaa parkettilattiaan niin saatanasti. Ja mä oon auta, kun se pamahti siihen ja äkkiä pullo ylös ja huomasi, että nyt lähti vettä tulemaan, äkkiä pullo ylös, pullo pois lattialta. Näin, tuli pikkusen pestyä lattioita ja vitutuksen määrä on semmoinen, että ette tiedäkään, kuinka meikäläistä nyt vituttaa. Te ette tiedäkään, mutta onneksi mä pääsin rauhoittuun. Mä pystyn rauhoittuun tällä musiikilla, tai sitten tällä musiikilla. Pystyn rauhoittuun, ettei ei enää sitten niin paljon vituta, kun näitä kuuntelee. Tämmöinen tapaus. Nyt sitten oikeasti voin sanoa, että nyt voisi kirjoittaa sinne isolla kirjaimilla ja huutaa tonne ulos niin saatanasti, että kaikki joko raitti kuulisi, kuinka pientä ihmistä vituttaa, niin voisi kyllä huutaa tonne nyt, että niin kurkku suorana, että ääni olisi ihan käheenä, kun olisi huutanut, vaikka mennä parvekkeelta huutaa niin saatanasti, että nyt vituttaa, niin voisi mennä huutaan parvekkeelta. Te ette tiedäkään, minkälainen on toi, kun se on oikein ihmisen painajainen, kun sä haluat kylmää juotavaa, sit kun sä meet ottaa jääkaapista ja sä et huomaa tajuakkaan sitä, niin jumalauta, siinä tulee paskat housuun tai tulee sellainen pelästys, kun se lähtee tulemaan syliin sieltä, kun se pullo lähtee sieltä tulemaan, niin te ette tiedä, kuinka se niin on. Jumalauta, se on, toi on vaarallinen tommonen jääkaappi, mutta ei siitä mitään. Se pitäisi vaan muistaa, että pitäisi avata niin saatanan varovasti se, että se ei pääse tulemaan, mutta kun sitä ei koskaan muista, että sä avaat sen nopeasti ja sitten lähtee sieltä raketin lailla. Oletteko te joskus koittanut sillä lailla, kuinka se pullo lähtee raketin lailla ilmaan, kun pistätte pullon näin, vaakataso on näin. Ja sitten joku tempasee pullon kaulaan tosta, niin paljon tohon tempastaan kepillä tai jollakin. Pullonkaulaan tähän. Tähän näin, pullonkaulaan tohon. Niin pullo lähtee tästä tälläin. Se lähtee niin kuin jumalauta, se lähtee ilmaan tästä tälläin. Samalla lailla pullo on näin. Sitten kun voimakas aukaisu tulee, niin tää pullo lähtee näin. Se niijaa näin. Se niijaa niin saatana voimakkaasti eteenpäin. Se niijaa niin pahasti, että nyt vituttaa. Pohja halkeesi. Tässä tuli kakkonen. Nyt tuli historia toistaa itteensä. Nyt ei mennyt kahvinkeitin pohja, vaan pullon pohja halkes näyttävästi. Ei haljennut kahvinkeittimen pohja, vaan pullon pohja, muovipullon pohja meni näyttävästi. Ei muovipullot kestä kovin paljon, vaikka muovi on aika kestävää. Niin ei muovi kestä. Pamahtaa muovipullon pohja, kun se tulee voimalla lattiaan, niin se menee sitten näyttävästi. Ja se oli aika täynnä vettä, kun se meni ja sieltä tulee paine, kun se läsähtää lattia ja paine tulee sinne, niin kyllä se vesi on kova elementti, kun se halkaisee noin pahasti muovinkin. Joo. Kyllä nousee verenpaineet nytten silmiin, saatana, kun vituttaa tämmönen. Kyllä nousee verenpaineet, saatana, ihan korviin asti. Nyt pitäisi olla niin huono, nyt ei saa stressata yhtä, nyt pitäisi vaan istua rauhoittua tohon ja saada äkkiä jotain juotavaa naamari, että verenpaineet rauhoittuu. Kyllä on verenpaineet nyt niin tules niin korkealla, että ne huutaa hoosiannaa verenpaineet nyt, kuinka meikäläistä vituttaa. Te ette tiedäkään. Mutta tämmöisen vitutuksen määrään ei voi kukaan, sitä ei voi sanoa, kuinka ihmistä voi vituttaa. Mutta ei se mitään. Se on tehty se vitutus ihmisille ja sitä ei saa kitkettyä pois, että ei varmaan ole. En tiedä, onko maapallolla yhtään sellaista elävää ihmistä, jota ei koskaan, ei ikinä rupea vituttaan. Jokaista varmasti elämän aikana vituttaa siihen malliin, että sitä ei osaa kuvitella, kuinka ihmistä vituttaa. Sen määrää ei osaa sanoa oikein millään, kuinka se, kun se sitten, silloin kun se sattuu kohdalleen, niin sitten sen lähelle sitten on sellainen, että sitten sitä ei oikein tiedä kummin päin on, kun se oikein sattuu kohdalle. Ja nyt kävi meikäläiselle just se pahin mahdollinen, se, että nyt se on valloillaan. Niin kuin sanotaan, että nyt se on, sen määrä on kova ja sille ei vaan voi mitään.
sen yli on nyt päästävä. Et jos nyt voisi tehdä sillain, että elämää voisi kelata niinku VHS, niinku kasetilla taaksepäin, niin mä tekisin asian toisin, että mä tietäisin heti, menisin ei noin, vaan toisin, määräisin historiaa toisinpäin. Se oli vaan odotettu, että koska se pamahtaa ja nyt se tapahtuu. Nyt se tapahtuu. Se on niin, siitä on niin paljon tullut sitä, että mä oon seivannut se ja se ei ole pamahtanut. Se yksi oli varoitus, se yksi pullon pamaus, mikä mutta meni, niin se oli varoitus. Kun pullosta meni vaan pieni reikä, tuli pullon kylkeen, se oli varoitus. Se oli pieni varoitus, että muistan nyt, että se kohta menee se pullosta se pohja paskaksi. Tässä on tulos. Nyt se meni. Tää pitää historiaan kirjoittaa, että johonkin laittaa talteen tää päivä. Nyt täytyy teidän muistaa sitten. Ei ollut huhtikuun, ei ollut vielä 22. päivä, 21. päivä, kun meni pohjapaskaksi. Pitää muistaa, koska mulla meni viimeksi pohjapaskaksi silloin sieltä kahvinkeittimästä. Ja nyt meni 2017 helmikuun, helmikuun 21. päivä meni pohjapaskaksi ja vituttoo silmäni tässä on. Te ette tiedä, nyt täytyy lopettaa. Joo, näihin vitutusten määrään on hyvä lopettaa, että ei vitti enää, ei pysty paasaan enempää. Kun vituttaa, niin vituttaa, ja vituttaa. Sille ei vaan voi mitään näihin kuvia tunnelmiin. Nyt ei hymy irtoa.